Muistatko tämän kohtauksen Sormusten herrasta elokuvista? They're leaving Middle-earth, never to return. Mutta minkä takia haltijat joutu lähtemään Keskimaasta? Vaikka haltijat onkin kuolemattomia, Keskimaan pahuus kuitenkin kuluttaa ja väsyttää heitä, jonka takia heillä on ikuinen kaipuu länteen kuolemattomille maille. Tämä Keskimaan pahuus johtuu siitä, miten Arda, eli tämä planeetta, missä Keskimaa sijaitsee, alun perin luotiin, ja miten ensimmäinen musta ruhtinas Morgoth kaatoi omaa pahuuttaan sen perustuksiin. Valar, eli Tolkienin mytologian enkelit, saivat kuitenkin suojattua tältä pahuudelta yhden mantereen, Amanin, joka sai tämän takia nimen Kuolemattomat maat. Keskimaan haltijoille tämä pahuus sai aikaan sen, että heidän kehonsa alkoivat väsymään ja häipymään, ja lopulta heistä jäisi jäljelle vain heidän sielunsa, jotka olisivat ikuisesti jumissa Keskimaassa. Tähän saakka tätä väsymystä on voitu Keskimaassa pitää loitolla 3 haltijasormuksen avulla, mutta nämä haltijasormukset on sidottuna Sauronin sormukseen, jonka tuhoutuminen tarkoittaa sitä, että myös nämä haltijasormukset menettää voimansa, eivätkä voi sen jälkeen enää pitää loitolla haltijoiden väsymystä. Haltijoiden oli siis lähdettävä joka tapauksessa, riippumatta siitä, kuka voittaisi sormuksen sodan. Jos Sauron voittaa, hänen pahuutensa valtaisi Keskimaan, ja jos Sauron tuhotaan, haltijasormukset menettävät voimansa. Haltijat eivät siis lähteneet, koska halusivat, he lähtivät, koska Keskimaa ei voinut enää olla heidän kotinsa.